tultiin tallille. Mä teen videopostauksen. Mä oon Viitasaarella nyt viikonlopun tästä ja huomisesta. Tallille tultiin. Karitan kanssa on siis Karitolona koko viikonlopun. Sunnuntaina. Täällä on Varma! Hei Varma! Hei Varma! Varma on täällä Erkin kanssa. Erkki lähtee kohta Siipulasta. Parhaat kaverit. Ja miksi minä laitan tähän? Niin, Karita laittaa tohon. Mä opetin sen silleen, että laittaa tohon sivuun sen, koska Varma vähän saattaa rynniä. Lyllertää. Harvoin, mutta sit se on varsinkin heinänperää ihan hullu. Älä käännä perää tänne. Ihan likainen poika. Jos nyt on vähän tämmönen, täällä tuulee vähäsen ja tää tuuli onhan sikakylmä. Että mullakin on niinku toppatakki päällä. Minun toppatakki. Ja paksu huppari päällä, mä oon niinku oikeesti pakkautunut tänään. Nyt mä lähdetään sitten hoitaa varmaan. Te menette ensin. Joo, eli me ollaan nyt hoitamassa Varmaa täällä. Se seisoo irti karsinassa, kun se on nyt rauhoittunut. Iitu selvittelee tuolla sen harjaa, koska sillä on niin paksu tuo harjakerros. Ja silleesti. Joo. Mä likasin itteni tässä samalla. Nyt Karita heittää Varmalle varusteet. Alkaa se mukavin osuus. Varma inhoa tätä ihan hirveesti. Ja nyt siis pitää laittaa kiinni. Tarvitsetko apua? Ja toi huopa on mun antama. Varma. Ostin Mirkalta. 8 eurolla ostin. Mulla oli tarkoitus antaa se yhdelle toiselle hevoselle, mutta sitten mä en alkanutkaan vuokraa sitä, kun se omistaja halusi ratsastaa kaikki ne kerrat viikossa sillä. Sitten, nyt mä ajattelin sitten, että kun meillä on vähän suunnitelmissa, että mä saattaisin alkaa vuokraa Varmaa. Niin sitten mä annoin Varma! Niin mä annoin sen sitten Varmalle. Se sopii Varmalle ihan hyvin. Absoluuttinen seisoja. Näytätpä saa Varma tyhmältä. Varma! Siellä Karita menee. Täällä on tuntikin. Itse asiassa nyt, että nää hyppää vielä muutaman kerran. Tai siis niin, hyppää just vähän ennen kisoja. Ja Karita on täällä. Ei oo enää niin kylmä, ei tuule niin pahasti enää. Voit tulla nyt. Karita jätti mulle tähän sen takin. Ja nyt se sitten hyppää ton ristikan. Äsken täällä oli muitakin kentällä, mutta sitten kaikki lähti. Hienosti se hyppäsi. Kello on nyt... Paljonkohan se on? Se on 3:05. Kohta varmaan lopetellaan. Mennään talliin. Sitten me aletaan kasaa tänne rataa. Huomenna on siis estekisat, jossa mä oon Karitan kanssa kuuluttamassa. Täällä on jo estetavaroita. Poni ravailee. Karita menee tuolla vielä loppukäyntejä. Mä lähden talliin, koska mä oon ihan sikana hyttyset ja kaikki öppiä. Ja sit mä en jaksa olla tuolla
on niin ärsyttävää, kun ne syö. Ja Karita kävelee siis loppukäyntöä. Se tulee aivan kohta. Varma meni tosi hyvin. Sitten kohta vain valmistaudutaan kisoihin. Me mennään laittaa rataa kentälle ja tälle. Mitä varmaa? Me äsken pestiin se. Päätettiin yhtäkkiä, että pestään se. Ja sit se kävi piehtoroimassa. Ui! Mutta varmaan on se ongelma, että sitten kun se piehtaroi, niin se ei pääse karsinassa toiselle kylelle. Niin tää puoli on ihan tämmönen puhas. Ja sitten tuo puoli on ihan purus. Ja Karita kastui siinä hommassa. Kyllä. Mitä se poika mulkoilee? Ja en tiedä, me lähdetään puolen tunnin päästä, paljonko kello edes on nyt. 10:06. Joo. Ja me ei ilmeisesti sit varmaan auteta. Ei varmaankaan sittenkään auteta radan rakentamisessa, vaan lähdetään. Kun meidän pitää leipoa, Karita on luvannut leipoa huomiseksi mokkapaloja tai jotain muuta. Ja sitten... Niin. Eit sä tänne vielä? Siellä on Suvi, mun kaveri. Kerroin siitä yhdessä postauksessa. No sehän oli se ystäväpäivä viikonloppu. Niin, kun me oltiin silloin täällä. Niin. Siinä on Suvi. Karita, tulla auttamaan. Ei se halua. Mulla on öljyssä kädet, että mä en saa jotain, niin et viittis laittaa sen. Täällä on suitsienpesuoperaatio menossa. Suvi kisaa huomenna. Ai ja, no. Suitsienpesuoperaatio on valmis. Kun Suvi kisaa huomenna, niin sitten se pesi suitset. Ootko ylpeä? Jännittääkö Suvi? Jännittää. Mä tuun kannustaa sua sinne. Joo, mä voin laita nyt se kakkakasa liikaa. Niin siis mä ja Karita suunniteltiin, että me nollataan kaikki meidän kaverit. Kun me ollaan kuuluttamassa. Korjaan, Tiito suunnitteli. Ja Karita myöntäisi sitä. Toteutat tai sit sä itket ja toteutat. Onko tää se suunnitelma? Just se. Kiitos. Täällä on... Varmaan on siellä, me lähdetään kohta. Aivan mahtavaa. Täällä on... Suvi, mitä sä teit? Joo, Suvi siis vaihtaa Roopen koulusatulasta sen estesatulaan jalustimet ja romaani. Ja ilmeisesti huovankin. Siinä on ne jalustimet. Hienet jalustimet. Siinä on tämmöiset oudot noin turvajalustimet ja romaani. Kato miten inhottavan näköinen. Näkispä miltä se näyttää tässä videossa. Se näkyy vielä pahemmin tässä videossa. Ei se ole niin paha ehkä, mutta se näyttää siinä. No ei ole noin pahan näköinen. Tiedätkö kenen satula tää on, mikä tässä on? Toi. Eikö se ole Elisan, kun tääkin on synteettinen niin kuin toi. Musta tuntuu, että ne on Elisan. Se voi olla. Muistaakseni just sanoi, kun mä ehkutin, että me löydettiin Roopelle tää estesatula, niin se sanoo sitä. Kun se oli Erkille kokeillut näitä synteettisiä ja se ei ollut tykännyt yhtään. Niin. Varma sai heinät. Mihinköhän Karita on jos? Tää on sun tellestä vaan. Tai siis se laittaa... Karita kävi jo laittamassa siis Erkille heinät, kun meitä pyydettiin laittaa Varmalle ja Erkille heinät, mutta Varma jäi sit sisälle. Ihana Varma. Ja nätisti jalustimet keskellä lattiaa. Suvi. Täällä on ihana märkä. Tässä pesualueella. Ja Simokin pestiin, mä autoin. Pese Simon. No on täällä 2 sisällä. En tiedä, tulee sitten. En kyllä kerkeistä. Niin me mietittiin, että oltaisiko me pesty Roope, mutta sitten ei me nyt sitten varmaankaan pestä sitä. No se on kyllä vähän semmonen joka suuntaan sojottava. Suvi tekee ahkeraa töitä ja Karita istuu puhelimella.
Mä en tiedä. Voisin mä ehkä istua. Penkkikin on vapaana. Ja about 10 minuuttia ne meitä tullaan hakemaan. Tässä ei nyt näe mitään, mutta me ollaan nyt sängyssä. Maataan. Karita on puhelimella. Siitä ei puhelimen valoakaan edes näy. Ai niin. Se on siellä, mä en tiedä. Ja kello, me vähän niin unohdettiin kuvata. Kello on 11:30. Ei me olla oikein mitään ihmeellistä. Mä nukahin, kun me tultiin tallilta. Sitten Karita ja sen äiti leipo muutaman unelmatortun sinne huomisiin kisoihin. Ja sitten me ollaan katsottu vaan Netflixiä ja Naureskin. niin, ja sitten Karita vähän hierro mun niskaa, kun se on ollut niin jumissa. Ja sitten kokeilee, että onko mun jalka jumissa, kun mä oon ajanut nyt autoa. Mä ajan ajokorttia, niin mä ajan autoa, niin se on sitten vähän kipeytynyt toi oikea jalka. Oli siellä pieni jumi, mutta ei pahasti. Pitää alkaa vinnitellä. Joo, siis puhelin tipahti. Ja eipä sitten mitään. Huomenna herätys 8. Innolla odotamme 8 tuntia unta. Vähemmänkin. Niin, Karita pitää käydä suihkussa. Mun ei tarvii. Huomenta kaikille. Me herättiin just kotiin Karitan kanssa pommiin. Kello on jo 25:09. Ja meidän pitää olla 9 kaupungintalolla ja sitten ennen 10 Siipolassa. Ja Karita pukee päällä nytten. Ja mä vaan makaan tässä sängyssä, kun mulla ei sinänsä ole mikään niin järkyttävänmoinen kiire. Taisi kuin Karitalla. Ja Karita kävi jo suihkussakin. Ja siis tosiaan nyt lähdetään kohta aamupalalle, sitten sieltä kaupungintalolle ja sitten tallille. Ja sitten on koko päivä tallilla. Varmaan liikutetaan varmakin tänään. Täällä on Karita tekemässä aamupalaa. Kuvaatko mua oikeesti tälleen? No, joo. Koon. Ja Roniikin tuli aamupalalle. Tästä ei enää Ronia yhtä. Roni! Siellä on Roni! Roni! Ei sitten läskikoira. Tallille. Ja täällä on aika paljon porukkaa. Tuolla ladataan kenttää. Siellä on rata. Ja näin. Jännittää ihan hirveesti. Paljon väkeä. Mä istun tässä paikoillaan. Mä oon siis nyt ollut liputtajana maalissa. Ja täällä on ihan kiva keli. Nyt on Karita ratsastamassa. Ja kisat loppu. Meni ihan tosi hyvin. Täällä on aivan ihana keli. Tämmönen vähän puolipilvinen. En tiedä ratsastanko tänään itse, mutta ainakin Karita. Ei varma, hei Karita! Karita näyttää varmaan toiselle ylläpitäjälle tai varsinaiselle ylläpitäjälle vähän, että miten on muuttunut ryhtiä tämmönen. Varmaan mennyt nyt tosi hyvin. Nätisti laukkaa ja nätisti ravaa. Kello on nyt tasan 3. Ei oo paljon, mutta vähän väsyttää. Mulla itellä on niskat ihan sikajumissa. Lopetti. Ihana puska. Tuo oli tuolla Esteradalla. Karita lopetti just. Mä juokstin sitä vähän liinassa sille, että Karita ratsasti. Kun varma ei meinaa taipuu vasempaan suuntaan, niin me laitettiin sitten kuolaimesta liinaan ja mentiin vasempaan kierrokseen niin, että mä sitten aina kun se ei taipunut, niin sitten mä kiristin sieltä vasemmalta puolelta, niin se joutui taipumaan ja se meni ihan sika hyvin.
Mahtavaa, kohta talliin ja sitten Karitan luo. No niin, tultiin just kentältä. Mä pistin Iitun vähän töihin, kun Varma oli niin hikinen. Se ei tosiaan taivu vasempaan kiertoon. Niin vähän harjoiteltiin sitä linjassa ja silleesti. Se joutuu nyt pienelle huhtelupesulle ja pääsee sit suoraan pihalle syömään hiiniä. Täältä ehkä näkee, joo. Se on ihan hikinen. Mut ei se mitään, harjoitus tekee mestarin. Ja silleesti. Ai. Ei viekään Erkille ja Varmavaaralle lisää heinää. Joo. Me mennään nyt ulos ja sit lähdetään meille. Varmaan pylly näkyy siinä Iitun tuolla. Se lähtee nyt pesun jälkeiselle piharetkelle. No niin, sori, hypättiin ajassa vähän eteenpäin. Tultiin just lenkiltä. Unohdettiin tosiaan kuvata, kun tultiin tallilta. Ja kello on nyt 25:10. Me siis tämän päivän aikana ei ole tapahtunut oikeastaan mitään. Me nukuttiin 3,5 tunnin päikkärit. Vähän väsytti, kun oltiin tallilla tosiaan liikuttamassa se Varma. Käytiin auttaa siellä sitten kisoissa ja silleesti. Ja Iitulla palo poskipäät. Ja kaikki huomaa. Ja silleesti. Nyt kohta käydään saunassa. Pestään doge. Ja sitten katsotaan varmaan Netflixiä ja syödään karkkia. Mahtava Mahtava suunnitelma. Ja tosiaan me suunniteltiin, että me valvotaan tänään ihan sikamyöhään, kun huomenna me ei käydä tallilla ollenkaan. Ja me nukuttiin ne päikkärit, niin Karita ilmoitti, että me ei nukuta tänään enää, ei se mua haittaa. Netflixiä. Mut joo. Nähdään.